On olemassa hyvin paljon eri menetelmiä, miten grafeenia voi valmistaa. Sähkökemiallisten menetelmien etuja ovat ne, että niissä on kohtuullinen laatu ja pienet kustannukset. Tässä videossa tarkastellaan sähkökemiallisia kennoja ja grafeenin valmistusta. Kalvaanissa kennossa on aina kaksi eri metallia, josta toinen pyrkii hapettumaan ja toinen pelkistymään metallin jännitesarjan mukaisesti. Tässä kalvaanissa kennossa muutetaan aina kemiallista energiaa sähkövirraksi. Ja tämän sähkövirran voi huomata sillä tavalla, että näiden elektrodeiden, eli näiden kahden eri metallin väliin laitetaan tämä jännitemittari. Ja tällöin tämä jännitemittarin lukema on positiivinen. Tämä voisi huomata myös sillä tavalla, että tämä jännitemittarin korvaisi lampuksi, niin silloin se lamppu alkaisi syttyä palaamaan sen sähkövirran voimasta. Ja sanotaankin, että tämä kalvanisen kennon reaktiot ovat spontaanisia, eli tämä kenno potentiaali tälle kalvaniselle kennolle aina positiivinen. Elektrolyysikennossa tapahtuu pakotettuja, eli ei-spontaanisia hapetus-pelkistysreaktioita. Eli siis näissä elektrolyysikennoissa muutetaan sähkövirtaa kemialliseksi energiaksi. Elektrolyysilaitteistoon kuuluukin aina ulkoinen jännitelähde, jota merkitään tämmöisellä merkinnällä. Tämä ulkoinen jännitelähde voi olla joku säädettävä jännitelähde, tai sitten se voi olla vaikka patteri. Ja näiden avulla, patterin tai jännitelähteen avulla sitten, hajetaan näitä hapetus-pelkistysreaktioita eteenpäin. Eli tässä elektrolyysikennossa on myös tämmöistä elektrolyyttiä, eli se on sitä sähköä johtavaa liuosta. Sitten kun tänne jännitelähteeseen kytketään virta päälle, niin elektronit alkavat virrata tätä johdinta pitkin tänne elektrodille, ja sitten ne siirtyvät tänne nesteen rajapinnalle asti, jossa sitten tapahtuu sitä pelkistymistä. Eli voi ajatella sillä tavalla myös, että jos on paljon elektroneja tarjolla, niin silloin varmasti tapahtuu sitä pelkistymistäkin. No sitten, täällä positiivisella navalla tällä virtalähteellä on varmasti elektronivajautta, koska tänne on mennyt paljon elektroneja, niin sitten tämä positiivinen nappaa pyrkii imemään niitä elektroneja täältä toiselta elektrodilta. Eli voi ajatella, että täällä rajapinnassa jossain täällä niin tapahtuu paljon hapettumista, jotta sitten tänne elektroni voi virrata sitten tänne takaisinpäin tänne virtalähteelle. Eli tällä positiivisella elektrodilla tapahtuu hapettuminen. Hapetus- ja pelkistysreaktion on just tämän kalvanisen kennon ja elektrolyysikennon taustalla. Eli toisessa ne tapahtuu spontaanisesti ja toisessa on pakotettu tilanne. Molemmat sisältävät jonkun elektrolyytin. Ja sitten nämä elektrodit on aina yhdistetty sähköjohdolla, mutta siellä myös saattaa olla esimerkiksi lamppu tai jännitelähde välissä. Anodilla tapahtuu aina hapettuminen ja katodilla pelkistyminen. Eli tämä on tosi tärkeä sääntö näiden elektrodeiden nimeämistä varten. Elektrolyysikennossa ei tarvitse tosiaan olla samanlaiset ne elektrodit. Eli tässä grafeenin valmistuksessa on pitää olla grafiittielektrodi ja platinaelektrodi. Ja tämä grafiitti pitää olla tämmöistä oikein hyvin järjestäytynyttä grafiittia. Eli ihan tavallinen lyijykynä ei käy tähän grafeenin valmistukseen. Ja sitten siellä on tämmöinen elektrolyytti, mikä on valmistettu tällä tavalla. Tarkastellaan vähän tätä grafiittielektrodia, mikä on jo siellä elektrolyytissä. Eli sitten kun virta laitetaan päälle, niin nämä elektronit sitten pyrkivät ihan joka puolelle sitä tätä grafiittielektrodin rajapintaa. Eli sitten kun nämä elektronit ovat siirtyneet tuonne ihan alas asti, ja katsotaan tuota meidän elektrolyyttiä, eli meillä on tuota kaliumhydroksidia, eli meillä on siellä
vesiliuoksessa kaliumioneita. Eli sitten ne jossain vaiheessa menevät sitten sitä negatiivista varausta kohden, niin kuin aina kemiassa positiivinen ja negatiivinen vetävät toisiaan puoleensa, niin tuo kaliumioni menee sitten vähän niin kuin tuonne grafiitin sisälle. Ja sitten sitä niin kuin nämä elektronit sinkoilee paikasta toiseen, kuluvat sinne pelkistymisreaktioihin. Ja sitten taas tämä kaliumioni näkee tilanteen hyödyksi ja hivuttautuu vaan tänne enemmän ja enemmän tänne grafiitin sisälle. Kun tarpeeksi monta kaliumionia on mennyt tänne grafiittielektrodin sisälle, niin tapahtuu tämmöinen laajentuminen. Jännitettä nostamalla tapahtuu semmoinen tilanne, että täältä virtalähteiltä alkaa tulla paljon enemmän elektroneja, jolloin sitten nämä kaliumionit alkavat värähdellä paljon enemmän, koska ne osallistuu siihen elektronin kuljettamiseen. Osa näistä kaliumioneista saattaa pelkistyä kaliumatomiksi, jolloin sitten näillä atomilla on paljon isompi säde, mitä sitten kaliumionilla. Sitten tämä vaan grafiittielektrodi ei kestä sitä liiallista laajentumista, ja sitten tämä elektrodi hajoaa. Sitten meidän grafeenituote on sitten tämmöisenä hiutaleena täällä, eli suodattamalla, vesipesemällä ja kuivattamalla meillä on valmista grafeenia.